nimi on Hanna Varjus ja terveisiä Vuokatista Imatra Base Campiin. Olen ollut nyt viikon täällä leirillä ja leirillä on ollut tavoitteena kehittää ylämäkihiihtoa ja sitä on tehty just muun muassa pääharjoitus. Täällä on ollut tänä aamuna hiihettiin 6 kertaa tuonne Vuokatin vaaralle perinteistä ja tehtiin silleen aika kovalla teholla se harjoitus. Sitten on myös tehnyt aika hyvän sauvarinneharjoituksen tuossa viikolla, jossa kiivettiin kanssavaaran päälle, mutta sauvakävellen. Ja sitten mukaan on mahtunut myös rullaradalla hiihtoa. Hiihto- ja harjoittelukausi alkaa toukokuusta ja silloin yleensä tehdään aluksi punttia jonkun verran. Ja sitten siirrytään pikkuhiljaa määräharjoitteluun ja keskitytään peruskunnon kehittämiseen. Ja nyt tää on minun kauden toinen leiri ja tätä ennen olin Otepäässä pari viikkoa sitten. Sielläkin tehtiin ihan perustekemistä ja hiihettiin paljon rullaradalla ja toivottavasti semmonenkin Imatralle saataisiin tässä lähivuosina, niin se toisi monipuolisuutta siihen rullahiihtoharjoitteluun. Eli nyt on siis 3 viikon tiukka reeniputki takana ja ensi viikko tulee olemaan vähän kevyempi ja silloin ehtii nauttimaan Imatrasta parhaimmillaan ja pyörähtämään tuolla PB-viikollakin kesäkadulla varmasti. Ja muistakaahan työkin nauttia kesästä ja käyttää hyödyksi Imatran loistavat kesäharjoittelumahdollisuudet ja seuratkaa Imatra Base Campia jatkossakin tiiviisti. Moikka! Noniin, täällä mennään leirin viimeistä harjoitusta. Tunti 15 tasuria ja nyt 3 tunnin harjoitus loppuun juosten vaaralla. Vaaran vaellusreittejä. Ihan semmonen seminapakko vauhti tässä Japanin parhaan naishiihtäjäpeesissä. Hikeä pukkaa ja alkaa vähän reisi painaa, mutta hauskaa on. Uhu.